tässä terve. Ja tekisin tämmöisen Minecraft-videon. Minä rakentaisin tässä talon minun omalla taktiikallani. Ehkä joku 5 minuutin video. Tänään tulee varmaan GTAstakin. Okei. Te saatte paljon videoita, jos te tilaatte minua. Kai sekin sopii. Joo, kyllä kai se sopii. Juu. Juu, että niinkin. Okei, mä rakennan tämmöisen pikkuhatalon. Eli minä olen täällä tyhjässä maassa. Eli aivan tyhjä planeetta. Ja minä rakennan täällä tämän minun taloni. Juu, talon. Älkää valittako, koska mä en ole mikään hyvä näissä talon tekemisissä. Tosiaan. Minä teen tämmöisen suorakattoisen videon. Tai talon videon. En minä mitään videoita suorakattoisena. Otetaan tuolta torksia ja laitetaan niitä tänne. Ai. Nyt minä vähän sisustan. Laitetaan ne vaikka näitä kirjahyllyjä tänne. Noin. Taului. Noin. Tohon. Eikö tohon? Noin. Mä teen tähän tämmöisen. Hei, mä voisin tehdä kattoterassin. Se on tosiaan hyvä idea. Tänne kattoterassille voisi tulla täältä ulkopuolelta. Tikkaat. Siinä. Ladder. Noin. Minä laitan kukkia tohon. Tämmöisen. Hieno. Vähän vaan toisella puolella. Ei. No ei. No siihen sitten. Aika. Dirt. Laitetaan tuohon. Ja tämä. Noin. Laitetaan sitten vielä tänne kulmaan. Noin. Se menee siihen. Ja no tänne en kyllä laitakaan. Siihen. Vielä ovi, niin sitten tämä onkin valmis tämä. Talo. Tai puun taimia tai mitä nää on tänne. Noin.